Tervetuloa tosiaan yhteiskehittämispäivään ja mulla on tässä muutama slaidi tähän päivän alkuun vähän niin kuin ajatuksen herättelijänä teille. Eli tänään te tosiaan kuulette vähän tarkemmin tästä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa tehdystä lastensuojelun laitoskasvatuksen terapeuttisesta mallinnuksesta. Ja nämä toimijuus, turvallisuus ja myönteinen minäkuva on ne mitkä on siellä mallinnuksen keskiössä. Ja mietin tätä asiaa vähän sen kannalta, että mitä nämä teille merkitsee tai teidän läheisille, että mistä se muodostuu se toimijuus ja turvallisuus ja myönteinen minäkuva. Ja senpä vuoksi teille onkin tuollainen pikku tehtävä tuolla ovien vieressä oikealla puolella. Siellä on nämä samat käsitteet siellä seinällä ja sitten siinä on postit-lappuja, niin mä toivon, että käytte nyt tässä päivän mittaan kirjoittamassa sinne niitä omia ajatuksia siitä, että mistä nämä asiat muodostuu. Ja tietysti, jos haluatte vielä vähän pidemmälle viedä, niin voitte niissä omissa yhteisöissänne kysyä näitä asioita vaikka lapsilta ja nuorilta, mitä he näistä ajattelee. Mutta tosiaan kohta kuulette tarkemmin sitten siitä mallinnuksesta. No sitten toinen asia, jota olen itsekin jotenkin tosi paljon miettinyt tässä LAPEn aikana, että mitä se lasten ja nuorten osallisuus on siellä lastensuojelulaitoksissa? Että miten voidaan niin kuin vahvistaa sitä heidän osallisuuttaan siellä laitosten arjessa? Ja siinä on vielä sillä aika haastava kuvio toki, kun ollaan niin kuin lastensuojelutoimenpiteiden piirissä, ollaan niin kuin vastentahtoisesti ehkä siellä. Mut miten siinä tilanteessa voidaan joka tapauksessa vahvistaa sitä osallisuutta. Ja me ollaan näistä puhuttu tuolla meidän Kymenlaakson LAPEn laitoshoidon kehittäjäryhmissä jonkun verran, että ne voi olla jotain ihan pieniä arkisia asioita, millä voidaan niin kuin kuulla lapsia ja nuoria paremmin siellä arjessa. Mutta jotenkin mulle tuo osallisuus tarkoittaa aina myös sitä, että on mahdollisuus vaikuttaa. Että se osallisuushan on aika monitahoinen asia ja monet ymmärtää sen ehkä vähän eri tavoin, mutta jotenkin se, että mulle siihen aina kytkeytyy se, että on mahdollisuus vaikuttaa johonkin asioihin. No sitten vielä viimeinen ajatus, mikä mulla on jotenkin pyörinyt myöskin päässä aika paljon nyt tässä LAPEn aikana, niin toivo ja toivon ylläpitäminen. Et jotenkin mä näen, että sosiaalialalla se yksi keskeinen tehtävä on se toivon ylläpitäminen. Et sosiaalialalla kohdataan asiakkaita usein niin kuin heidän elämänsä vaikeimmissa tilanteissa. Niin miten ammattilaiset voi olla apuna siinä, että he on niin kuin ylläpitämässä ja luomassa sitä toivoa yhdessä asiakkaan kanssa siihen tulevaan. Ja jotenkin erityisen tärkeänä näen sen lasten ja nuorten kanssa työskennellessä, että se toivo on siellä koko ajan läsnä. Et jotenkin toivo on semmoinen voima, mikä vie ihmisiä yleensä eteenpäin ja kohti sitä muutosta. Mutta tämmöisillä mietteillä ja vähän ajatuksen herättäjänä tässä aurinkoisessa aamussa. Mutta oikein antoisaa päivää teille ja mä toivon, että jokainen saa täältä jonkun pienen jutun kotiin viemisiksi ja sinne omiin yhteisöihin. Et se voi olla joku pienen pieni oivallus tai se voi olla joku suurempi lampun syttyminen, aha-elämys, mutta jotain pientä ajateltavaa matkaan täältä. Ja tosiaan tämä päivä rakentuu niin, että aamupäivän aikana on nyt näitä puheenvuoroja ja sitä mallinnusta käydään tarkemmin läpi, mutta sitten iltapäivällä te pääsette kokeilemaan sitä yhteisön kokemuspeliä, mikä liittyy myöskin tähän LAPE-kehittämiseen ja se on tuolla pääkaupunkiseudulla kehitetty yhdessä nuorten kanssa. Pääsette vähän kokeilemaan sitä, miltä se pelailu sitten tuntuu. Ja tiedän, että sitä peliä on kokeiltu sekä Kymenlaaksossa että Etelä-Karjalassa. Ja toivon, että tämän päivän jälkeen sitten rohkaistutte vielä lisää sen pelin pariin. Ja sehän on yksi sellainen mahdollisuus ja väline tuoda sitä osallisuutta paremmin sinne laitosyksikköihin ja tuoda niitä nuorten ajatuksia esiin. Mutta näin, oikein antoisaa päivää teille kaikille.